Muistaakseni viime viikonlopun bileet? Ne oli sä et tullut, kun sanoit, että me vaan luusereille. Joo, mitä niistä? No mä olin siellä. Mä olin ihan hullun kännissä. Haha, jätkä dokas taas varmaan ainakin 2 bissä. 3. Anyways, mä tapasin siellä yhden chiku. Ja se muija oli oikeesti ihan hullu hyvän näköinen. Haha, just. Se oli varmaan joku vitun kehari, joka ei tajunnut kuin vitun ruma saat. Jopa sen standardeilla. Niin, sä ootkin perinnyt ulkonäkös sun mutsilta. Mitä vittua sä Hei, sanoit? ota ihan chillisti, ota ihan chillisti. Hei, mähän on sanonut, ettei puhuta meidän mutsista Junnun kuullen. Ei anna tulla nyt Turpa vaan! kiinni, Junnu! Tai kanki pistää sua taas vataa. Sä oot pikkuhiljaa kyllästynyt siihen. No alan. No niin, vittu. Kato, 2 hinttaria romanttisella iltakävelyllä. Mitä vittua te siinä kyllä? Nyt pyydätte anteeksi! Onks tehty jotain väärin? Varo tuota sun äänensävyys ja pyydä anteeksi mun broidilta! Oot tehty mitään? Te ette nyt oikein taida tajua. Te kyllästi just iso jore. Koko kulmakunnan kovinta kovanaa. Me ei haluta mitään ongelmia. Haastatteeks te vittu riitaa? Hei, rauhoittukaa nyt. Me lähdetään menee ja annetaan tän asian olla. Vittu mitä pellejä! Hän sanoi, että jos kannattaa aukoa mun broidille. Haluatko tietää, mitä mieltä me oikeasti ollaan sun broidista? Ei helvetti mikä jatka! Vittu te ootte perseestä. Ai jaa. Ei niin perseestä kuin sun mutsis. Mitä vittu? No niin, hei, ei älä tee sitä. No niin, hei. Ei, oi, hullu. Ei.